Moi. Olen Jonna. Olen 14-vuotias huijari. Huijaan kaikkea näyttämällä erehdyttävästi Suomen lapinkoiralta. Mutta nyt tunnustan, että olen puoliksi labradorin noutaja. Nuorempana tämä varsinkin paljastui minun suuren nälkäni ja syömishaluni kautta. Mutta jopa lapinkoirakasvattajat menivät täysin niin kuin lankaan. Minä olen ihan lapinkoiran näköinen. Ja myöskin käyttäydyn niin kuin lapinkoira, eli olen sellainen lauman paimentaja. Olen aina siellä, missä ihmisetkin ovat ja menen aina keskelle, jotta näkisin mahdollisimman paljon. Nyt olen kyllä jo enemmän eläkkeellä, mutta kyllä siltikin edelleen paimennan aika paljon ja lenkillä myös paimennan. Mutta lisäksi otan myös paljon torkkuja. Tällainen huijari minä olen.